Pyhä evankeliumi Luukkaan mukaan. Luvusta 2 kuulkaamme. Kun tuli päivä, jolloin heidän Mooseksen lain mukaan piti puhdistautua, he menivät Jerusalemiin viedäkseen lapsen Herran eteen, sillä Herran laissa sanotaan näin. Jokainen poikalapsi, joka esikoisena tulee äitinsä kohdusta, on pyhitettävä Herralle. Samalla heidän piti tuoda Herran laissa säädetty uhri, kaksi metsäkyyhkyä tai kyyhkysen poikaa. Jerusalemissa eli hurskas ja Jumalaa pelkäävä mies, jonka nimi oli Simeon. Hän odotti Israelille luvattua lohdutusta, ja Pyhä Henki oli hänen yllään. Pyhä Henki oli hänelle ilmoittanut, ettei kuolema kohtaa häntä ennen kuin hän on nähnyt Herran voidellun. Hengen johdatuksesta hän tuli temppeliin, ja kun Jeesuksen vanhemmat toivat lasta sinne tehdäkseen sen, mikä lain mukaan oli tehtävä, hän otti lapsen käsivarsilleen, ylisti Jumalaa ja sanoi, Herra, nyt sinä annat palvelijasi rauhassa lähteä, niin kuin olet luvannut. Minun silmäni ovat nähneet sinun pelastuksesi, jonka olet kaikille kansoille valmistanut. Valon, joka koittaa pakana kansoille, kirkkauden, joka loistaa kansallesi Israelille. Jeesuksen isä ja äiti olivat ihmeissään siitä, mitä hänestä sanottiin. Tämä on pyhä evankeliumi. Alleluja. Evankeliumi vei ajatukseni Helsinki-Vantaan lentoasemalle ja siellä tullitarkastukseen. Olet ehkä nähnyt televisiosta, miten tullivirkailijat työskentelevät huumekoiran kanssa. Huumekoira nuuhkii saapuvia ja heidän tavaroitaan. Jos on aihetta, koira merkkaa, niin kuin virkailijat sanovat, matkustajan pyörimällä tämän ympärillä. Merkattu matkustaja kutsutaan erilleen asian selvittämistä varten. Jerusalemin temppelissä tapahtui jotakin samankaltaista kuin lentoasemalla. Hurskas Simeon oli Pyhän Hengen johdattamana temppelissä. Ihmisvirran mukana tuli sinne myöskin pyhä perhe. Ja kas, ihmisvirrasta Simeon merkkasi juuri oikean lapsukaisen ottaen hänet syliinsä. Tässä Herra sinun pelastuksesi, valo pakana kansoille, kirkkaus kansallesi Israelille. Kun Jumala toimii, asiat hoituvat yksinkertaisesti ja lopputulos on aina varma ja tarkoituksenmukainen. Esimerkiksi otan muutamia meille tuttuja kohtia. Mene järvelle ja heitä onki veteen. Ota ensimmäinen kala, jonka vedät ylös. Ja avaa sen suu, siellä on hopea raha. Ota se ja maksa heille. Tai menkää tuolla näkyvään kylään. Siellä on aasintamma kiinni sidottuna ja varsa sen vierellä. Löydätte ne heti. Ottakaa ne ja tuokaa minulle. Jos joku sanoo teille jotakin, vastatkaa, että Herra tarvitsee niitä, mutta palauttaa ne pian. Tai vielä, tultuaan sille kohdalle, Jeesus katsoi ylös ja sanoi, Sakkeus,
tule kiireesti alas. Tänään minun on määrä olla vieraana sinun kodissasi. Simeonin tapaus on kuitenkin inhimillisesti ajatellen paljon noita tilanteita mutkikkaampi. Emme tiedä, kuinka kauan Simeonin odotus oli kestänyt, kymmeniä vuosiako, muutaman vuoden vai kuinka kauan. Odotus taisi keskittyä temppeliin, olihan se juutalaisille Jumalan kohtaamisen paikka. Temppeliin tuotavia poikia riitti, sillä juutalaisissa perheissä oli paljon lapsia. Simeonin ongelmat olivat nämä. Minä vuonna, minä päivänä, mihin aikaan lapsi tuotaisiin temppeliin. Temppeli oli linnoitusmainen ja sen muurissa oli 8 porttia. Millä portilla pitäisi odottaa? Eikä minkäänlaisia tuntomerkkejä, jonka perusteella voisi valinnan tehdä. Ei lapsessa, eikä hänen vanhemmissaan. Joku toinen olisi luopunut koko yrityksestä. Vaan Jumala toimii ja asia hoituu kuin itsestään. Oikeastaan Simeon ei toiminut lainkaan. Evankeliumin sanonta hengen johdatuksesta voisi käytännössä tarkoittaa tätä. Simeon ei itse päättänyt lähteä temppeliin, ei itse valinnut lähtöpäivää, ei aikaa, ei paikkaa, missä odottaa. Ei myöskään lasta, jonka otti syliinsä. Kaikki nämä päätökset tehtiin hänen puolestaan. Pyhä Henki toimi hänessä. Kun Jumala johtaa ja toimii, lopputulos on aina oikea ja parhain päin. Soveltaen tapahtui tämä Herran lupaus. Minä johdatan heitä, kun he kulkevat rukoillen. Simeonin merkkaus Pyhän Hengen johdatuksessa tapahtui 2000 vuotta sitten. Se oli jumalallinen merkkaus. Nostan nyt esiin sen rinnalle toisen merkkaustavan, jonka alku sijoittuu 1400-luvulle. Tapa liittyy tiibetiläiseen Dalai Laman systeemiin. Kuolleen lamaan uskottiin ruumiillistuvan jossakin poikavauvassa tai nuoressa pojassa. Siksi uutta Dalai Lamaa etsittiin tietyn ikäisten poikalasten joukosta. Nykyinen Dalai Lama on järjestyksessä 14. Hänen etsintänsä tapahtui näin. Etsintäsuunta selvisi siitä, että arkussa maanneen vainajan pää oli jotenkin mystisesti 2 kertaa kääntynyt tiettyyn suuntaan. Joku vanha lama oli nähnyt näyssä, minkälainen talo tulisi löytää. Kun talon uskottiin löytyneen, etsijät astuivat sisään. Johtava munkki antoi nuorimmalle pojalle 2 esineitä, kuolleelle Dalai Lamalle kuuluneita sekä muita samanlaisia, jotka eivät olleet Dalai Laman kuolleen vainajan esineitä. Poika osasi sanoa kaikista Dalai Lamalle kuuluneista, että nämä ovat minun. 14 Dalai Lama oli löytynyt. Ja mitä seurasi?
Tuon maanviljelijäperheen kaikki jäsenet aateloitiin ja heille annettiin laajat alueet yhteiskunnan maata. Kun Dalai Lama on aina ollut Tiibetin sekä poliittinen että hengellinen johtaja, joskus miltein Jumala, valintaan on aina liittynyt myös ennustuksia, taikamenoja, juonitteluja, lahjuksia, korruptiota, kertoo buddhalainen tutkija. Murhakaan ei ole ollut poissuljettu. Kuinka näistä tietävä voisikaan luottaa valintaan? Meillä on nyt merkattuna kaksi pientä poikaa. He edustavat laadultaan toisille tyystin vastakkaisia hengellisiä todellisuuksia. Toinen on kristinusko, vapauden uskonto. Toinen taas hengellisen sitomisen, orjuuttamisen uskonto. Otan esille joitakin näkökohtia ja faktoja. Ensiksi. Aikanaan Tiibetin kielletyssä Lasassa valepukuinen muukalainen saattoi tulla tapetuksi, jos hän paljastui. Jerusalemin temppelissä pakana saattoi saada kuoleman tuomion, jos hän temppelialueella eteni kauemmin kuin pakanoiden esipihaan. Mekassa valepukuinen väärä uskoinen voi kohdata kohtalonsa, jos sattuu paljastumaan. Pietarin kirkossa kenenkään ei tarvitse pitää mitään huolta, kunhan vaatetus on asiallinen. Toiseksi, juutalaiset löytävät Raamatustaan 613 käskyä ja kieltoa. Raamatun rinnalla tärkeä on Talmud, joka koostuu 20 isosta niteestä, ja jotka sisältävät suullisen lain yhteenvedon. Buddhalaisuudessa etelässä suunnassa on munkeille 227 ja pohjoisessa suunnassa 250 käskyä ja kieltoa. Niiden lisäksi on tiettyjä peruskieltoja. Tavallisille ihmisille on ainoastaan eettisiä ohjeita. Islamin peruslinja on selitys, mitä pitää tehdä ja mitä sääntöjä noudattaa. Meillä kristinuskossa on, etten sanoisi, vaivaiset 10 käskyä. Ja vielä kolmanneksi. Joillakin uskonnoilla on suuri määrä pyhiä kirjoituksia, joista luotettavimpia on äärimmäisen vaikea valita. Buddhalaisuuden kieli on sanskrit, jota vain munkit taitavat. Joskus uskonnon perusteksti on vertauskuvallista, joten varsinainen merkitys jää tavalliselle lukijalle hämäräksi. Islamissa voit lukea Korania meilläkin suomeksi, mutta merkityksen sisälle pääsee vain asiantuntijan avulla. Kristinuskossa on vain Raamattu. Sitä saa ja voi lukea kuka tahansa kuin tavallista kirjaa. Jotain voi jäädä ymmärtämättä, mutta perussanoma on selvä ja kiistaton. Näistä kolmesta kohdasta nousee nyt tuo edellä mainitsemani uskontojen ero vapauden ja orjuuttamisen välillä. Näin se tapahtuu. Pyhästä paikasta tehdään pelottavan pyhä. Uskonnon todellinen olemus tai sisältö varataan asiantuntijoille, jotka näin saavat henkisen yliotteen tavalliseen kansaan. Kansasta tulee kuuliaista karjaa ja johtajista eriasteisia palvonnan ja kuuliaisuuden kohteita.
1900-luvun alussa tiibetiläinen upseeri sanoi brittiläiselle upseerille näin: jos Dalai Lama käskisi minun mennä helvettiin, minä menisin sinne iloiten. Munkkien toimeentulo järjestyy kansan antamilla almuilla, joilla samalla saadaan jälleen syntymistä varten ansioita. Vuosi sitten Myanmarissa mielenosoittajat vaativat parempaa palkkaa. Mikä oli syy, että he voisivat maksaa, että he voisivat antaa enemmän almuja munkeille? Tähän saumaan iskee nyt hurskas Simeon. Herra, nyt sinä annat palvelijasi rauhassa lähteä. Tähän asti Jeesus lapsi oli ollut vain ihmettelyn kohde ja vaivan ja huolen aihe. Nyt hänen vaikutuksestaan tapahtui merkittävä teko. Herran palvelija päästetään lähtemään ja omistamaan rauhan. Siinä oli vihje tulevasta. Aikuisena Jeesus ilmaisi sen sitten Jesajan kirjan sanoin: Herran henki on minun ylläni, sillä hän on voidellut minut. Hän on lähettänyt minut ilmoittamaan köyhille hyvän sanoman, julistamaan vangituille vapautusta ja sokeille näkönsä saamista, päästämään sorretut vapauteen. Herran apostoli puolestaan ilmaisi Jeesuksen vapahtajan työn kokemuksensa pohjalta näin: vapauteen Kristus meidät vapautti. Jeesus murskasi synnin, kuoleman ja perkeleen vallan. Hän mitätöi kahlitsevat tavat ja perinnäissäännöt. Tiedätkö ja uskotko olevasi vapaa? Elätkö Jumalan lapsen vapaudessa? Katsokaamme hiljaa Jeesus lasta Simeonin sylissä. Kuunnelkaamme, minkä painoarvon pyhä henki Simeonin suulla antaa tuolle pienelle. Valmis pelastus kaikille kansoille, valo pakana kansoille ja kirkkaus Israelille. Miettikäämme tätä meidän maailmaamme ja sen eri osia uskontojen mukaan. Miten jakautuu varallisuus, miten hyvinvointi, miten ihmisoikeudet, tasa-arvo? Missä on vähiten korruptiota, missä parhaat koulutusmahdollisuudet, missä toteutuu oikeusturva ja yksilön vapaus? Entä missä tunnustetaan ihmisarvo henkilökohtaisiin ominaisuuksiin katsomatta, ja niin edelleen ja niin edelleen? Jos on mahdollista puolueettomasti asiaa tarkastella, lopputulos on aika selkeä. Ne maan osat tai maat, joissa Raamattu on saanut opettaa ihmisiä vuosisatojen ajan, nousevat selkeästi esiin. Ja maiden joukosta nousevat vielä usein ykkösiksi luterilaiset Pohjoismaat. Jumala on lahjoittanut ihmisille sisäisen ja ulkoisen vapauden. Niistä on noussut muun muassa se poikkeuksellisen runsas hengellinen musiikki, mitä erityisesti protestanttisuus on synnyttänyt. Ei-kristillisten uskontojen valta-alueet eivät nouse esiin. Niistä löytyy kyllä monenlaista kaunista ja hyvää. Ajattelen, että myös tällaiset asiat ovat olleet kirkkokäsikirjan laatijoiden mielessä, kun sunnuntain teemaksi on pantu Kristus, Jumalan
kirkkauden säteily. Jumalan työ on kokonaisvaltaista. Ystävä Herrassa, tänään sinulle ja minulle sanotaan, käy peremmälle, sisälle, syvemmälle. Pyri tavasta sisälle uskoon, sen tuomaan iloon ja pelastukseen vapahtajassa Kristuksessa Jeesuksessa. Vain hänessä on kyllin. Sinä äiti ja isä, tänään nousee kysymys, missä ovat ne vanhemmat, jotka tuovat lapsensa Herran eteen? Missä ne, jotka rukouksessa lapsensa puolesta taivuttavat omat sydämensä antamaan hänet Herran käyttöön? Missä vanhemmat, jotka rukoilevat, että heidän lapsestansa tulisi Jumalan valtakunnan työntekijä lähelle tai kauas? Onko tällaista rukousta? Sytytetäänkö lähetyksen tulta lapsen ja nuoren sydämeen, vai onko se vanhemmilta liian paljon vaadittu? Lähetysväki, olemmeko me innostuneet lähetystyöstä vain suuren aatteen tavoin, vai olemmeko nähneet Simeonin lailla Herran autuuden, pakanoiden valkeuden ja Israelin kirkkauden? Onko lähetystyömme paremmuuden tunteesta, säällistä tai pelkästä ihmisrakkaudesta kumpuavaa? Muistammeko, että lähtökohta on sama kuin Simeonilla, Herran kohtaaminen? Vain siitä, että Jumalan sanan mukaan löydämme Kristuksen maailman vapahtajana, aukeaa oikea tie. Kristuksessa ei aukea ainoastaan taivas, hänessä aukeaa myös maailma. Sillä Kristuksessa meille jokaiselle lahjoitetaan pelastus jaettavaksi kaikille kansoille, sukukunnille ja kielille. Ja tällä pelastuksella on vaikutusta sekä iankaikkisuuteen että tähän ajalliseen elämäämme. Mikä voisikaan meille kaikille olla suurempaa, parempaa ja onnellisempaa kuin Simeonin tavoin uskoen toivoa ja odottaa, uskoen nähdä ja omistaa, uskoen ylistää ja jakaa taivaallista lahjaa kaikille? Sellaisesta Jeesuksen kohtaamisesta väreilee taivas ja lämpenee maa.